Käydään katsoa, minkä hauskat käytävät tänne. Jännittävää. Mitä täältä löytyykään? Sä vähän tätä pelkäsit, että ei löydä oikein. Mutta jotain on löydetty. Mutta sitten tämän takia tänne kannatti tulla. Olen ihan hyvä käydä täällä ylhäällä vähän sen kattomassa. Rauhallinen lehti tää. Joo. Taas kaunis paikka odottaa. Niin. Täälläkin pitäisi olla joku vesiputous. Täältä pitää saada näkymä niinku länsi. Ja merelle sieltä sitten. Kaunis laakso. Ja mitä upeampi vesiputous täällä. Tämähän on moninkertainen tuohon äsken. Voin kuvitella sitten, kun on paljon vettä, niin se syöksyy komeasti. Siellä nyt näkyy biitsit tuolta. Also lieber Gäste, was sehen Sie doch? Ich sah Lotusblumen, eine andere Art Lotusblumen. Weltweit haben wir verschiedene Arten. Thought they are higher. But... No, no, it's... Yes. I have never seen, now I know. Tosiaan niitä oli aika isot pellat tuossa. Joo. Sitten. Ja aika niin. Niinku paljon tuossa aina yhdessä. You can try. Kahvipensaa. And you are back also, you come by the same way. Yeah, okay, yes. Kahvi ja banaani. Oli hyvä juttu, me saatiin tää kuljettaja meidän mukaan. Me oltais oltu niinku pikkusen karttojen kanssa täällä vaikeuksissa. Nämä on niin pieniä teitä kyllä, että voin sanoa näin katselijallekin, että ehdottomasti kannattaa vuokrata taksi, kun lähtee tämmöiselle reissuille. Ei mitään muuta vaihtoehtoa. Ottaa vielä huomioon, että se on halvempaa ottaa taksi ja kuljettaja, kun että vuokrata päiväksi auto. Ei kahta sanaa miettiä, kumpi on järkevää. Siellä on niitä sokeriruokkuviljelmiä. Ja nyt vähitellen taas joku vesiputoukset. Ja sitten Seven Colors Earth. Olisiko täällä vielä? Taas vesiputoukset. Nyt on vähän parempia. No niin. Tämä on ilmeisesti se nyt se pääpaikka. Mä ajattelin, että johan nyt jotain. Hänellä on tämmönen vanha kamera. Tuohan on jo nähty. Piccolo in géant. Rougoul. Mistähän sitä riittää tuolla nyt? Vuorilta. Tämä on piilotushäkki. Tämä on kuvaa. Turvautuu vanhojen hyvin.